No niin, eikö se Tami täällä taas? Mitä me tänään teemme? Tähän huijasin! No niin, eikö se Matti täällä taas? Mitä ihmettä me tehdään tänään? No, te nyt näittekin jo otsikosta. Eli laitetaan kisasähköt kautta kisasytytys 70. Eli tänään ratkaistaan myytti. Tuoko nämä paskat yhtään tehoa? Eli nämä on Kiinasta tilattuja tämmösiä. Mä voin vähän esitellä, eli nämä maksoi yhteensä siis 16 €. Tässä on siis kisapuola. Tämmönen on sopiva tuohon 70. Sitten täältä löytyy tämmönen iridium, tämmönen kolmekärki tuluppa, tämmönen hauska. Siinä on tuota kolme kärkiä ja tää on jotenkin vissiin vähän tehokkaampi muutenkin. Tässä on Racing CDI 5-pinninen. Ja tämän pitäisi tuoda siis 5 kilsaa tunnissa lisää vauhtia ja kiertää paljon ylemmäs. Ja siis nää on siis semmonenkin myytti, että mä en kauheasti usko, että tää tehoa tuo yhtään. Niin kun tää voi käyntiin, voi lähteä paremmin ehkä näillä, kun näissä on tehokkaampi kipinä näin. Mutta mä en kauheasti usko, että tää auttaa niinku millään tasolla tehoihin. Mutta tänään se selvitetään, niin teidän ei tarvitsisi ostaa tämmösiä paskoja ollenkaan itse, kun mä en selvitän teidän puolesta. Olkaa hyvä vaan! Elikkä tosiaan mä kuvan teille sitten semmoset vertailuruudut, että mä teen jonkun kiihdytyksen ilman ja kanssa. Ja sitten mä katon huippuvauhdin, top speedin siis. Katon vedetään aivan loppuun asti ja katson paljon kulkoa. Ja sitten ihan paikallaan kaasuttelua, että onko niissä mitään eroa. Niin mutta ruvetaan myös pistämään sitä kiinni tässä. No niin, eli varataan sen ensiksi tää CDI. Eli tää pitäisi olla tismalleen sama kuin tuo. Nyt katsotaan, että kuinka se mennyt. Tää on vähän kuuma tää kone, kun mä kävin äsken kuvaamassa. Tää nyt on niin simppeliä hommaa. Näiden laittaminen, kun tuosta vaan klipsu irti. Ja kyllä näissä pitäisi olla jep, samat sydeemit siellä. Tuolta vähän mielestäni yksi vääntö. En tiedä onko. No kokeillaan mennäänkö se. Ai vittu. Sinnehän se meni. Sinnehän se vaan sujahti. Sitten koitetaan saadaanko tämä vielä tähän alkuperäiseen kumiin. Joo, sitten otetaan tästä tulpanjohtoja sieltä puola irti, että heilahtaa. Tuollahan se on. Yhdellä mutkulla kiinni. Näin helppoa. Pistää se siihen ja sitten tää on se yksi. Tää on se yksi semmonen juttu, tästä mä en oo yhtään. Tää on se ainut asia, mikä mä veikkaan, että menee tossa vituuksi. Niin mitenkä nämä himeen niitit saa tästä? Vai saako niitä millään? Pitääkö ne korota pulteilla? Varmahan. Veikkaisin näin. Tuon liittimäni saa irrottaa. Mä on tuolla nippusten alla, otetaanpas tämä koko paska käteen, niin tää pitäis ottaa selville, mikä näistä menee tuonne. Tämä. Mä kaikki on niin tänne hiekkaa, että joo. Nyt meidän pitäisi sitten tästä tämä kokeilla keksiä, että millä me saadaan. Näettekö te oikees? Nää on niiteillä kiinni tämä systeemi. Ne pitäisi saada siirrettyä tähän. Aika identtiset ne on kyllä. Joo.
No veikkaa, että nää pitää porata nää niitit tästä. Juu, täällä on tämmönen systeemi, se on nyt tinattu tuohon kiinni, mutta mä revin sen irti ja laitan siihen vaan tommosen normaalin liittimen ja eiköhän se sillä mene. No niin, se on liittimellä ja tuo tuloa sitten tuohon. Niin mä otan nyt pultit ja laitan tämän tähän kiinni. Jep, se on nyt siinä ja ei muuta kuin tämä tuonne kiinni ja liitin sinne ja nippusteet takaisin paikalle. Sitten täältä tulba irti. Sitten katsotaan samalla, että onko nämä nyt sitten piru vie samat tulpat. On saman mittainen tuo, mutta kärki on eri kokoinen. Testataan meneekö tää tuonne. Pitääköhän tämä ottaa pois? Oho, se lensi. Kyllä se menee sinne. Jep, eiköhän pystytä. Tuosta vähän putsataan ja ei muuta kuin kolmikärkitulppa tupahaija. Se olisi vähän niinku siellä sitten. Mustoa tarvittelua! No niin, tehdään tänne viivaa, että lähdetään varmasti samalta kohtaa. Elikkä eturengas tästä, mistä tää on ruopinut aivan keskeltä ja nyt sitten molemmilla kerralla vedän parhaan kiihdytyksen ja katso taas. Että ei yhtään tuonut tehoa. Ei ainakaan tunnu siltä. Mitä? Se 79,5. Ja siis se, mä veikkaan, että siis tää on aika tarkka, koska mä tulin koko tuon pitkän suorana lusu aivan pohjas. Elikkä se kyllä kerkäs mitata sen korkeimman vauhdin siitä. Elikkä 0,8 kilometriä tunnis lujempaa, melkein 1 kilometri tunnis lujempaa. Joo, 5 kilometriä tunnis lujaa luvattiin, mutta ei nyt aivan siihen päästy.
pirteempi, mutta ei silti niinku, ei ainakaan, ei oikein, en tiedä. Kyllä se voi olla, että aivan vähän toi pirteyttä, kun sytyttää lujempaa, mutta tota, mulla on suunnitelmissa, että mä jossain kohtaa joko ostan tai teen itse kevennetyn vauhtipyörän, eli sorvihin magneetta kiinni ja muistakaa sitten, samuraiden pitkä ikä on taattu sillä, että kun niitä raiskaa on tarpeeksi. Se on ihan oikeesti totta. Mä oon tätä mun samuraista eniten raiskannut ja tää on kestänyt kaikista eniten. On kummi mutava loppu. Joo tota. Kaikki kunnossa. Ai tuo seeneitäkö nuo? Kattokaas. Ui vittu, mulla oli vaihdepäin. Tää oli tämmönen kokeilu tällä kertaa ja jos teillä on jotakin hyviä tämmösiä myyttijuttuja mulle ehdottaa, mikä ei maksa mitään tuhansia, niin tuota antakaas kuulua. Ja tää oli tämmönen myyttivideo tällä kertaa ja tota myytti on ratkaistu siten, että Kiinan kisasähköt tuo vähän pirteyttä ja aivan vähän top speedia, mutta vie paukunnan pois. Tässä saatte tähän uusi kummi, niin saras vielä lisää. Tää kumin polttoa. Tästä tehdään vähän lisää kumin polttoa.